Ilveksen valmennusjohdolle ja joukkueen kultakypärälle Eemeli Suomelle tuli lauantai-aamuna huojentavia tietoja liigan toimistolta. Suomen sai perjantain Ilves-jupottelussa 210 minuutin rangaistuksen päähän kohdistuneesta taklauksesta. Tilanne meni liigan videotuomarin tutkittavaksi, mutta lisäsanktioihin aiheuttavia asioita ei videolta löytynyt. Näin Suomi saa pelata tiistaina, kun Ilves kohtaa Suomi sadassa juhlaottelussa Rauman Lukon Hakametsässä. Suomi pelaa normaalisti numerolla 10, mutta tiistaina hän on saanut erikoisluvan käyttää numeroa 100. Suomi on takonut tällä kaudella 23 pistettä ja kantaa Ilveksen kultakypärää. We'll be right back.